Wetboardi. Generaattori. Tai ne liikkuvuus putoone. Annaapa tuo Englannin posti paikolleen tuota ne. Tai se projekti, joka on siihen malliin, että tää vois vaikka käyttääkö tuota niin. Tarvetta ilmenee. Ei nyt oo tähän RH vielä kaikkia asioita ei oo ratkaistu, niin tuota. Niin, välillä tuota. Anna tuo kuntoon. No sitten minä niin komia. Ja onko tämä maalattu vai ei? Mutta tuota, vähän meinasin varaa silti sinne suistia. Vähän tämä alla maalattu, vähän sen näköinen on. Pannaan vähän samaa lisää. Hyvinkin voisi olla pinta käsitellyt olon. Vähän siihen lisäistä. Minä tuli kom. Joo. Varmaan seuraavaksi putsata tuo tiivistepinta. Täältäpä on hyvin ahasta ja aurinkokin vähän vasteen on. Vaikeasti menee. Tää pahakin akku.
tiedä, onko täällä se enempää. Eikö sä olit vähän takkasia vikaa vähän? Vanahan tämä rella on. Luola ois nuo vielä, kun sä oot tossa oman Toni jaksaa yksi hirra kaatua. Murhata tätä enempää. Ettei hitaat siihen vikaahan nuo hiili. Ja ne kuumenee ja sullaa nuo pidit jumiin. Sellainen. Pitäis sitten arpua kans. Onko sinne tämmönen? Hetkinen. Mitä sinne siellä näyttää? Mikähän ero näissä on? Toinen oli ihan sitten semmonen tavallinen. Kun. Melkein tämä on fiksumpi tähän. Kuin. Tämä.
Niin hyvin ohu kerros pannaan. Tää on turha koko tuubia tähän kärsätä. No. Kun muista, että oliko mitään pulttia, mikä piti panna tuohon. Paikolle ennen kuin saiko kaikki tuonne. No se selviää. Kaikki aikanaan. Täällä pulttilaiset on. Miksi tuossa on hupaari rikka, mutta etti. Täytyy vielä olla. On 14. Neljätoista. No. No, tämä ei taas ole. Kaikki muut mukaan meni, mutta... Ketä yhtä voi? Yhtä vaivaa niin joku. No, eihän tämä nyt. Huono lähteekö se puutisa vai mikä tässä? Mikä tässä hän on?
tappanut niitä. Yllätys. Mitä tämä nyt on?